No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa varusvaraston pariin. Elikkä aika paljon kysellään aina varusteista, varusteiden huoltamisesta, mitkä varusteet on hyviä, niin ne on vähän sillä lailla hankala mihinkään muuhun mulla sijoittaa, niin tehdään tämmönen sarja sitten, tai aloitellaan sarja. Mulla on jo paljon kaikkia sarjoja, joihin aina silloin tulee tupsahtelee jotain, mutta näitä varusteiden kanssa aina kerkiä pikkuisen pellautumaan, niin aloitetaan. Tehdään sitten tämmönen, tehdään itse joitain yksinkertaisia varusteita, huolletaan varusteita ja kerrotaan ylipäätään semmoista hyvistä pikkuvarusteista. Ja yksi isoin kysymys, mitä minulta on kysytty, on nämä. Että mitkä on nämä minun hanskat, mitä minä käytän? Ja nämähän on siis ihan perus Puuilon työhanskat. Onkohan nämä jotkut JM vai mitkähän ne oli? Mä en voi tarkastaa. Joo, JM:n vuorellinen nahkasormikas. Ja nämä on ollut minulla monta monituista vuotta. Onkohan 3 vuotta ollut aktiivisissa käytössä. Ja nyt alkaa olemaan ajan patinaa näissä ja vähän täältä saumat röpsöttää. Röpsöttää jo, mutta todella hyvät, todella lujat hanskat. Ja se olisi ollut kyllä hyvät. Ja ei hättää nämäkään, ei ole vielä käyttökelemottomat, koska nämä on hyvin yksinkertaisesti tehyt, että saumat on tässä päällä, niin nämä korjataan ja näiden käyttöikä jatkuu. Mutta puhutaan tosiaan vähän kinttaista käsineistä ja sitten ostin uudet. Nämä tosiaan maksaa 15 euroa nämä hansikkaat. Pukin nahkakintta hanskat tettyvuorella. Tosi niin kuin hyvät. Nämä on ehkä minun mielestä parhaat erähanskat ollut, mitä on niin kuin mulla koskaan ollut. Ja sitten siihen sarjaan sain näköjään kinttaitakin, niin ostin sitten kinttaatkin. Nämä maksoi kanssa 15 euroa muistaakseni. Niin tosiaan nyt kun talvi on tullut käsiä paleltaa myötäänsä, niin hyvät hanskathan on niin kuin ehdottomat sitten. Koska jos käsiä paleltaa, niin ei ole kellään yhtään mukavaa siellä maastossa touhuta retkeillä. Niin hanskat on tosi tärkeät. Ja niitä löytyy sitten ihan laajasta laitaan. Ja löytyy ihan muutama euro työhanskoista sitten taas johonkin esimerkiksi Hestra satojen eurojen arvoisiin hanskoihin. Ja se on vähän semmonen, että miten paljon haluaa sijoittaa niihin. Että ne on käyttötavaraa, ne tulee kulumaan, ne tulee likastumaan, rispaantumaan. Niin en välttämättä itse ihan älyttömiä niihin sijoittaisi, koska ne on tosiaan sitä kulutustavaraa. Tietenkin jos perse kestää, niin ei muuta kuin antaa mennä vaan. Mutta se, että kun vähän edukkaammallakin pärjää. Ja sitten pitää muistaa se, että miten niitä sitten käyttää. Että esimerkiksi jos on mummin tai itse tekemät vanttuut, lapaset, jos ei joku ymmärrä minun kieltä, niin vanttuuthan esimerkiksi maailman parhaat justiinsa tämmöisten kinttaiden alla. Jos paikalla ollaan, niin muuta kuin lapaset on alla ja paksut kinttaat päällä, niin pitäisi tareeta tai sitten liikkuessa niin pelkät lapaset, että ne kun on villaa, niin ne hengittää, niin ne on sitten hyvät, kuitenkin lämpimät, mutta liian kuumat, niin liikkuessa, hiihtäessä. Mutta sitten kun niiden kanssa ruvetaan ropostamaan, että otetaan lumesta jotain tai on vähän märkää, niin nehän kastuu ja sitten ne ei lämmitä niin paljon. Ja sitten on tympeän tuntuiset kädet, kun on märät vanttut niissä, niin sitten taas tarvitaan niihin sitten veenpitäviä hanskoja, on kalavollisia hanskoja, mutta sitten jos on kalavohanskat, kangashanskat, niin sittenpä ei, vaikka niissä olisikin nahkasta käsiosaat, monasti ne on kyllä tekonahkaa, mutta jos ne on nahkaa, niin esimerkiksi niin nuotiopannu ja nuotiolla ährääminen on kalavo sullaa tosi helposti, jos se menee liian lähelle. Ja muovikankaisiin, niin niihin pallaa reikiä aika helposti, että kipinää kun lentää tai joku hiilikökkäretti puhanskaan, niin tulee reikä ja sitten tulee vesi läpi ja
tulee paha mieli. Niin ite on sitten suosinut nahkahanskoja, koska nahka kestää kuumassa ropostaan ihan huoletta. Ja sitten kun pitää huolen, että ne on hyvässä rasvassa, niin ne pitää tiettyyn rajaan asti vettä. Elikkä ei niitä nyt avantoon tungeta ja huljutella siellä ja odota, että kädet pysyy kuivana. Mutta tosiaan tiettyyn rajaan. Ja pitää tuulen ja lämpimänä hyvästi, että näissäkin on jonkunnäköinen vuori, mutta näistähän se vuori on täysin kulunut jo vuosien saatossa poisa. Että tosiaan ne on tämän näköiset ollut uutena. Että tosi paksu pörröne tetty vuori näissä. Mutta nämä on muokkautunut niin mukavaksi. Ja kun nahka yleensäkin, niin mitä enemmän sitä käyttää, sen mukavammaksi se muuttuu käyttää. Elikkä nämäkin tosiaan on se 3 vuotta ollut, niin nämähän on ihan niin kuin toinen iho jo, että ne on niin kuin justiinsa siinä, missä ne pitää ollakin. Ja nämä tosiaan kun on todella edukkaita, se 15 euroa, niin ihan surutta pystyy olemaan vaikka 2 matkassa. Niin yleensäkin pitäisi melkein olla ne varakinttat matkassa, että jos ne kädet kastuu tai käsineet kastuu, niin toisia hanskoja käytellään liikkuessa päivällä touhutessa ja sitten kun tullaan leiriin ja aktiivisuustasot pienenee, niin ei tarvitse niissä märissä sormikkaissa olla, niin sieltä otetaankin sitten repusta ahkiosta niin uudet sormikkaat ja sitten onkin taas mukava lämpimillä käsillä olla. Ja tai sitten kinttat. Kinttat on hyvät sitten leirissä touhutessa, kun siellä paljon seisoskella ollaan paikallaan matalammalla aktiivisuustasolla, niin kinttat. Kinttat on aina lämpimämmät. Ja sitten vielä puhutaan, niin kun ruvetaan käsittelemään näitä. Eli vetää näihin alakuraspaus, koska nämä tulee tämmöisenä sinapin keltaisena, niin nämä ei ole oikein hyvät. Ja sitten että on kuivaa tämä nahka, niin tämähän imasee veen suoraan ihteensä ja nämä kastuu. Niin tosiaan, nämä nyt kun on uutena, niin näissä on niin pörröneet vai tetty vuori, niin tänne ei nyt sovi sitten noita alushanskoja. Elikkä mulla monesti on linerit, Merinovilla semmoiset alushanskat on alla. Ja kun nämä on jo niin venynyt ja virittynyt ja tämä vuori on kulunut, niin tänne sopii sitten linerit ihan hyvästi. Niin ne alushanskat on tosi hyvät. Tosi hyvät ja niitä pystytään sitten vaihtamaan, niin saadaan kuivattua hanskoja. Mutta se, että silloin kun liikutaan, touhutaan, niin auttaa vähän pienemmät, sellaiset niin kuin sopivammat, että ne on näppärämmät touhuta käsissä, pystytään paremmin kiinni. Mutta sitten ne, jotka vaikka on leirikäytössä tai siinä matalamman aktiivisuustason käytössä, niin sitten ne voi olla vähän reilummat, että sinne sopii nuo hansikkaat alle vielä tai sormikkaat. Ja kinttaathan kannattaa aina ottaa sen verran reilut, että ne periaatteessa vaikka pitäisi sopia tuohon hanskojen päällekin vielä semmoiseksi niinku ekstra lämmöksi. Niin saadaan paljon kerroksia sitten tänne käsiinkin. Mutta siinä on sen verran valehtelua näistä. Nämä on tosiaan uutena ostettu, Puuilo myypi näitä. Huomenna ostin Tokmannista vielä, kun Tokmanni möi niitä. Niin. Vietään pikkusen rasvaa näihin pintaan. Mutta löytyy 2 rasvaa ja rasvusta sen verran, että retkeilypuolelta löytyy nahkarasvoja. Ne tulee pienissä purkeissa ja ne on yleensä aika hinnakkaita. Niin semmonen pikku vinkki. Mulla on tässä valjassa rasvaa, että menkää hevospuolelle. Heppapuolelta löytyy, jos jonkunnäköisiä nahkarasvoja on valjassa rasvaa ja tallipoikkaa ja nahkaöljyjä on monasti. Jos on oikein paksua, kuivaa nahkaa, niin kannattaa käyttää välillä nahkaöljyä, niin se pehmettää sitä nahkaa tosi paljon. Mutta sieltä puolelta tosiaan löytyy kaikista parhaat rasvat isoista purkeista. Ja tämäkään ei maksanut 10 tämä 800 ml purkki. Eli jos verrattuna siihen jotain Grangersin nahkavahaa, että sitä saat 7 eurolla sen pikkusen jääkiekon kokoisen palikan, niin samaan rahaan kun saat siitä tämmöisen kunnon möllyken, josta sitten riittää ihan kunnolla rasvata. Ja sitten tässä purkissa mulla on
samaa tallipoikkaa tai valjasrasvaa, mutta tähän on sitten laittanut tervaa sekkaan. Eli se on se vanha niksi, että saadaan sitä veen pitävyyttä ja kulutuskestävyyttä, kun tervaa lisätään. Mutta tässä nyt usein tätä mustaa sitten nämä, mutta eihän se nyt haittaa mitään, koska minä en haluakaan tämmöisiä sinapinvärisiä hanskoja. Ja lähdetään rasvaamaan. Tehdään näistä kittaista vaikka palaakiat ja vaaliammat. Eli vähän tummuu rasvatessa. Ja nahkakinta on siinä mielessä miellyttävä käsitellä, että kun voi laittaa vaan kintat kätteen ja ottaa tuota purkista rasvaa ja ei muuta kuin ruveta pyörittelemään ympäriinsä. Niin nämä on joutuisasti käsitellyt aina. Ja sitten tässä kun nämä on käsissä ja näitä hinkataan, niin ne vähän lämpiä, niin se auttaa sitä rasvaa imeytymään tänne nahkaan. Ja mielellään useampi ohut kerros, että se aina ehtii imeytyä tänne nahan kerroksiin. Entä yksi semmonen älyttömän paksu kerros, koska se jääpi tähän pintakerroksiin vaan sitten. Ja se kuluu sitten sitä pinnasta vaan se nahkarasva pois. Elikkä se on vähän sellainen omasta eistään se homma. Niinpä rupii näissä olemaan piakkoin mukavasti on rasvaa ja nämähän voi sitten viiä vaikka, jos on vaikka pannuhuone, niin pannuhuoneeseen tai uuninpankolle, jos on uunia lämmitetty, niin se lämpö auttaa tosiaan sitä rasvaa imeytymään entisestään. Ja aika paljon niissä tuo väri muuttui yhdellä kerroksella, että tähän kun pari kerrosta vetää lisää vielä, niin nämähän muuttuu ihan erinäköiseksi. Ja muutaman kerran kun käy nuotiolla, niin ne likaastuu ja niihin tulee sitten sitä niin sanottua patinaa. Ja hanskat vetää sitten tällä tervasekoituksella. Täällä on minun näköjään vanha työkalu. Nahkakenkkiä kun on rasvannut tuolla, niin siellä on rätti paikallansa. Ja tämä terva rasvasekoitus, niin siis tätä samaa valjasrasvaa, mutta tähän tervaa seassa, niin tää on tosi tämmöstä paksua töfnää ja tämä tekee hyvän semmosen tihkaan pinnan tähän näin ja tää kestää aika paljon sitten käsitelläkin ennen kuin tämä muuttaa, niin kuin lähtee irti. Näillekin vähän lämpöä, että se imeytyy se rasva siihen kunnolla. Ja vuoret mennöö paskaseksi vai edekään hättääkö, niin ne mennöö käytössäkin. Ja kunnolla sormien välit vaan kanssa pyöritellä ne. Sieltä ne lähtee. Ja nyt nämä saa vielä jättää kuivumaan. Jos minä saan nämä käsistä jollain idin vielä, kun ne on nyt liukkaat ja uuden karhiet, niin ne on vähän tiukat. Nämäkin jättää tänne sitten kuivumaan. Ja tämä kun jonkun aikaa kuivunut muutaman tunnin, niin sitten uusitaan vielä tuo käsittely. Mutta tosiaan, niin löytyy hanskoja jos jonkun näköistä ja vähän tilanteen mukaan se. Mutta nämä on nämä puuilo-tuhkahanskat, niin ne on kyllä omassa käytössä
ollut tosi, tosi hyvät. Ja hanskoissa pitää kanssa muistaa tosiaan se kerrospukeutuminen, että useampia kerroksia sinne, en mieluummin että yhdet paksut kinttaat, niin se on lämpimämpää. Mutta eipä siinä, aloiteltiin tämmöisellä tämä ja tässä nyt kun on talvi tulossa, niin voidaan tehdä vaikka lumikiilat ja tehdä reppuun lumisuojaa ja kaikkea semmoista yksinkertaista tehdään ja näytetään miten säilytetään tiettyjä tavaroita, niin ehkä tämmöiselle vielä oli oma paikkansa, koska tätä varustetietoutta on jonkun verran kertynyt vuosien saatossa, niin jaettu tieto on paras tieto. Mutta eipä siinä, minä alan tässä näitä hanskoja käsittelemään kohta toisen kerran, niin palataanpa toisella kerralla tähän hommaan. Heippa!